kun muut on lopettanut kilpakauden, niin mä ajattelin kans muiden mukana siirtyä tonne rakennuskaudelle. Eli otetaan tää Bemari sisään ja isoin vikoin tässä ei oo, että vaihdetaan kansi ja kannen tiivistä ja kannen pultit ja sen jälkeen käydään kokeilemaan mitä se tuottaa. Nyt kokeillaan lähteä käyntiin. Joo, ei toi nyt niin pikkujuttu ollutkaan, että täytyisi alakerta purkaa ja kattoo missä kunnossa laakerit on ja laakerin välykset vielä. Sen verran oli vettä öljyn seassa. Öljyt näyttää täällä. Vähän on kerma sellaiset. Mut kyllä se siitä kuntoon saada täältä. Joo, melkein niinku sama versio. Ja toi seisominenkin tuottaa tulosta.